kaikki rakennusalan liittyvää tavaraa liikutellaan. Et pääasiassa ne on niitä nosturiautoja, mutta toki niin kuin asfalttiin ja maasiirtohommiin ja erikoiskuljetuksiin jonkun verran. Ja jotain, mitä pyörillä pystyy kuljettamaan ja mitä saa nostella, niin se on ehkä se juttu. Ensimmäinen Renault tuli 3 vuotta sitten taloon. Et sen jälkeen niitä on sitten tullut muutama tuohon lisää vielä. Auton perustyökalu, millä tekee tarvittavat työt. Ja se ei oikeastaan näissä omissa tarvitse mitään, kun ollaan niin kun perustöitä tehdään perustyökalu. Huoltohan toimii hyvin ja varaosia saa ihan joka kylästä. Tekniikka on tuttu ja turvallista, monta vuotta testattu. Ei se ainakaan tekniikan puolesta tuohon niin jää seisomaan. Tämä on 4-akselinen koukkulava auto, multiliftin koukkulaitteli ja 520 moottori, iso minkä Renaultiin saa. Sillä saadaan täydet massat kuitenkin, että liikenteessä pysytään muiden mukana. Hännisen Ossi, auton myyjä. Ossilta saa aina asiantuntevaa ja tietävää palvelua, että aina tavoitettavissa kun tarvitsee. Hyvä auto, sopii käteen. On ruvennut sopimaan käteen ihan hyvin. Ei moitteita.